Morjesta vaan. Tehän nyt se lupaamani testi tästä LED-projektorista. Tekeekö tällä mitään? Eli kyseessä on tämä. Voisin luetella teille, mitä tässä sanotaan, mutta on niin pientä tekstiä. Sillä toiset lasit päässä ja paremmat valot. Tuolla ainakin lukee 1980 kertaa 1080 pikseliä, eli sehän tarkoittaa Full HD. Natiiviresoluutio 320 kertaa 240. Eli en tiedä, näkyykö tuo teksti teille. Mutta okei, ensi testaus. Mä nyt ammun sen näin. Mulla on tuossa pantu tuommoiseen jalakaan kiinni, jolla mä voin sitä siirtää. Sitten se menee HDMillä, HDMI-kaapelilla läppäriin. Ja virtajohto menee tonne ja tuossa mulla on kaukosäinne. Tuossa on virtana. Tapahtunut mitään. Tapahtuu. Android. Vähän täällä asetuksia. Tuosta ei kyllä saa mitään selvää. Aha, nyt se vähän tärkkeni. Voisin panna oikeastaan valo kiinni tässä vaiheessa. Katsotaan näkyykö tuosta videolta mitään. Ääni, tuossahan on ääni lukin paikka, mutta itse mä en näe nyt noita tuonappia. Tapahtunut mitään. Eikö tapahtu? Soorose. Tästä valitaan tosiaan, että mikä soorose. Wired screen. Media. HDMI. Panna se. Mikähän se ton resoluutio, kyllä tuohan näyttää oleva ihan mitä sattuu. Saahan me sitä muutettua. Otapas. Two displays. No 1920, 1820, niin kuin se lupas. Tuohon aivan mitä sattuu. Ei skeilata mitään. Advanced. Kahdeksan bittinen. Otanpa löytänkö täältä toisia asetuksia. Z.
System Display. Sellaista pienemmällä. Toi on kyllä niin huono. Landscape. No tässä nyt joku asetusvika vai? Scale. Kokeillaanpa säätää täältä. Näin menee vaan huonommaksi. Mutta näin. Huonommaksi. Näin se vähän paremmin. Niin, mihin se ottaa kiinni? Ja se on virtajohto tuolla, tämä on tällä hetkellä. Nyt se ottaa taas kiinni. Kyllähän se ei mikään, eikä tuossa ole minkäänlaista fokusta. Tässä on pitkä jatkojohto. Ei noin päin. Pitäisikö se vielä tulla takaisin? Mikä se näyttää tuollakin tuolla sitten. No katsotaanpa näkyykö siitä yhtään mitään. Mikäs siinä on nyt? Täällä muutakaan ole. Only two. Extend. En tiedä, olisiko se parempi noin. Ykkönen, kakkonen.
No, katsotaanpa näkyykö sitä yhtään mitään. Annapas siitä ottaa. Extend, eli sinnehän se pitäisi mennä. Niin tuo on parempaa kuvanlaatua, en saa ainakaan nyt tällä hetkellä siihen. En tiedä onnistuuko jostain muualta. Hetkinen, onko tässä jotakin Nvidian asetuksia vielä? Tuolta. Control panel. Kyllähän tuossa jotakin näkee, mutta resoluutio ei ole kyllä kovin hyvä. Vaikka se nyt väittää tuolla, että sinne menisi se. Ainakin lähtee koneelta, mutta ja äänihän tulee nyt tuosta. Toivottavasti tämä ei kovin pimiä ottaa video. Annanpas pientä valua täältä, missä se oli se yksi lamppu. No niin kuin näette, tietenkin jos tuossa olisi kangas, mutta se näkyy tuommoista pientä pikseliä olevan. Kyllähän tämä nyt just ja just jotakin voi kattua ja jos pannee lisää kaiuttimet, niin kyllähän se käyttää rahaa enemmän, niin sillä saa kyllä vähän enemmän laatua. Mutta okei. Tämmöisellä testauksella niin en tuon kummempia säätöjä siitä löydä. Kyllähän tuosta nyt jotakin just ja just kuuluu, mutta vienpä mikki lähemmäs. Sitten kun valot pannee päälle, niin sillä on varmasti huonona. Ei sitä saa mitään selvää. Noin se justiinsa mennä. Mutta eihän tuommoisella, oliko se nyt 9 € vai mitä se oli, niin ei tuommoisella kyllä paljon laatua tietenkään saa. Mutta okei, jätetään testaaminen tähän ja jokainen päättäkö itse, kannattaako vai ei. Chasing through the